Maiso on täällä terveä. Niin nyt olisi vähän niinkö mulla olisi niinkö täällä kavereita. Erkki ja Mikko. Terve. Moi. Eli nyt meillä olisi pelinä tää Minecrafti. Laitettaisiin vähän musiikkia ja me tehdään niinku vuorolla tätä minä, Erkki, Mikko, minä, Erkki, Mikko. Joo, se pitäisi mennä 13 minuuttiin. Raajassa. Joo, se saa 12 minuuttiin, kun vetään 2 minuuttia. Jokainen pelaa. Niin. Jokainen pelaa 2 minuuttia. Niin. Ja sitten Ja meidän se on pitäisi 12. yrittää, ja meidän pitää niinku vetää tää samalla niinku, että minä, Erkki, Mikko, minä, Erkki, Mikko. Ok, Mikko ei halunnut pelata. No, sittenhän tää menee, että molemmat vetää 2. No niin, eli me vaihdettiin vähän suunnitelma, että minä, Erkki, ja meidän pitäisi saada sitä niinku, tai ehkä tän saisi työnnettyä ehkä. Joo. Meidän pitää, kummatkin saa pelata, me kummatkin saadaan pelata 5 minuuttia. Kummatkin saa pelata. Sitten tulee 10 minuutin video. Niin, koska Mikko ei halunnut pelata, niin meidän on pakko pelata sille. Joo, laita vähän musiikkia. Joo. Oho, vähän lähti. Tilaukko vähän. Ettei demonit mun aivon perälläni huutasi, eikä kukaan muu kuin minä elämäni muuttasi. Joo, Kyllä se alkuun se musiikki. joo, laita alusta musiikkia. Joo, nyt. Joo, Pientä alkulakia. no pientä. Ei tää mihin pahinta oo. Ei. Ei todellakaan. Joo, nyt jatketaan tätä pelailua. Tipu maahan. Spider, mä tipun Spiderin päälle. Mä hakkasin. No perse. Oota, laita 2 käteen. Toisen käteen vaikka pikaksi tai jotain lapia. Ei minä ammun tältä. Vitsi tää. Ei, mä feilasin. Ei, fail. No nyt se kuuluu. Joo, joo. Mä löydän aina pätkiä, ettei nuva sattuis mitään. Niitä luudaan kirjoitettu tähti, ettei nuva sattuis mitään. Mulla on täällä tramppa. Kato täällä. Laita 2 käteen. Laita toisen käteen se, mikä se on se, vaikka Miten se sai? bovi toisen. Ei me sinne. Sitten laita tuohon, vaikka bovi. Tuohon. Tähän. Niin. Ja sitten pois. Mikä? Sitten miekkaa laita kelaa tästä. Kato, nyt sulla on 2 kädessä. F:stä voi kato vaihtaa. Silleen, pana F. Se vaihtaa nyt puolta. Mä pelaan just toisinpäin. Näin on vähän. Voit bovata zombia sitten. Kato, tää on kätevä, kato. Niin. Sitten, aika kätevää. Kato, tää painaa tähän, kato. Kato. Kato, tää menee tähän. Joo, hyvä. Joo, mun aika kuluu tästä. Ihan just. 10 sekkainen aikaa. Ei oo sitäkään. Se pillinen. Ei oo sitäkään. Nyt on sun vuoro.
Erkki. Nyt on, mä sanon sitten kun aika loppuu. No. Onks Telukas jotain joku? Älä lakaan. Se on se crossi. Se. Mitä crossilla siellä nyt? Creeperi. Terve. Se kuuluu. Creeperi kuoli minun tapostani. Näppänyt. Onni. Mä ulos. Tipuppa nyt sinne maahan. Joo, pientä lakia tässä videossa, mutta ette kai pistä pahitteeksi. Pientä lakia. Tää ei nyt hirveesti tykkää tän koneen. Oota hetki. Tää lakaa sen verran. Oota hetki. Mä laitan tuon musiikin pois, kun se tulee jotain randomia. Laitan vaikka koko YouTube kiinni. Close. Nyt saat jatkaa pelailua. Lakaa. Erkki, sulla on enää, niin kohta sulla on enää 4 minuuttia aikaa. Tää on tää sun valtaistu. Ota. Pakittaa. Se on vähän nuubikätti. Tähän. Vähän nuubikätti. Näin. Näin. Ja sitten shiftiä. Näin. En mä tiedä. Mikä? No kun ne vetää ohi sitten. Niin, sen takia. Highlight view. Mä en nyt tiedä. Mä en siellä olekaan vähän rakentaa. Miten? Joo. Rakentaa. Vaikka. Voisinko tehdä tosta? Näin. Ei. Näin. Sitten rakennetaan. Nyt tommonen. Tätä. Mitä sä teet? Jotain random. Mä en oo varma tuleeko tästä symmetriä. Joo. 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 Joo, nyt me lopetetaan tämä video. Muistakaa tykätä videosta, jos tykkäsitte, ja tilatkaa mun kanava, jos tykkäätte näistä videoista. Se olisi Onni ja Mikko ja Erkki täällä. Se olisi moi moi moi!